Tervehdys. Hiirastorstain iltana eduskunta ja tietysti koko Suomi sai suruviestin maan pitkäaikaisimman kansanedustajan Ilkka Kanervan pois menosta. 46 vuotta on huikea työura millä tahansa työmaalla, saatika sitten eduskunnassa. Nyt vähän niin kuin olosuhteiden pakosta pitkäaikaisin kansanedustaja tällä hetkellä istuvista on Ben Zyskowicz. Pisimpään eduskunnassa olisi tietysti istunut Erkki Tuomioja, joka valittiin jo vuonna 1970, mutta hän oli välillä 12 vuotta poissa Helsingin apulaiskaupunginjohtajana. No, eduskunta aloitti nyt viikolla turvaselonteon käsittelyn ja heti kättelyssä ulkoasiainvaliokunta piipahti Ruotsissa kertomassa, että Suomi aikoo liittyä NATOon kaikesta päättäen. Ja kukapa olisi uskonut vaikka puoli vuotta sitten, että tuota viestiä on viemässä esimerkiksi Erkki Tuomioja. Ruotsi heti aikaisti omaa käsittelyään parilla viikolla päästäkseen Suomen kanssa samaan kyytiin. Venäjällä puolestaan puolustusministeri Sergei Shoigun 40 päivän karanteeni näyttää päättyneen ainakin siitä päätellen, että hänet oli päästetty ihan pikkupöytään nokakkain presidentti Vladimir Putinin kanssa. Liekö sitten niin, että pitkien pöytien yössä on isomman kaliberin pöydät pantu jo polttopuiksi? Täällä kotimaassa Lapin puolustaja, kansanedustaja Mikko Kärnä kehuskelee sillä, että hän on ensimmäinen kansanedustaja, joka on rohjennut sanoa Putinia tuolla eduskunnassa sotarikolliseksi. Joo, joo, Mikko, mutta kovat jätkät heittää saman kyllä Venäjän duumassa. Liekö muuten sotaa ihannoivan ortodoksipatriarkka Kirillin kutsuma nimi kotioloissa ihan vaan kirka? Joku sanoi, että tässä hoitajien asioiden kuntoon laittamisessa, että siihen pitäisi saada samanlaista pöhinää kuin tässä NATO-hommassa. No, torstaina eduskunnan kyselytunnilla kyllä näytti siltä, että yksikään kansanedustaja ei ole ikinä kuullutkaan, että vuonna 2007 säädettiin potilasturvallisuuslaki, jolla silloin irtisanoutuvat hoitajat oli tarkoitus määrätä pakolla töihin. Näin ne historian opetukset 15 vuodessa unohtuvat. Mutta hyvä puoli on sentään se, että korona näyttää taas kerran hiipuvan. Joskin itse olen vielä pitänyt kaupassa maskeja. Siinä yksi keltaliivi kävi jo neuvomassa, ettei niitä tarvitse enää pitää. Oli ihan pakko tarkistaa, että ymmärsinkö nyt oikein, että aikuinen mies, joka pitää kaupassa päiväkotilasten huomioliiviä, antaa täällä muille pukeutumisneuvoja. Ja sitten urheilua. Helsingin Jokerit hamuaa takaisin jääkiekon SM-liigaan. En pitäisi enää tietää, missä se pelaa. Jos ei Töölön Vesa kelpaa, niin olisiko sitten Espoon Raide-Jokerit? Tampereella taas Tappara jatkaa jyräämistään kohti ties monettako jääkiekon SM-liigan kultamitalia. Nyt oli finaalien alettua annettu jo kultakypärä Leipzigille ja playoffien kaikkien aikojen pistesankari Kuuselalle 39V lupa alkaa tehdä maaleja. Ja Tapparasta kerrotaan, että jos tämä ei riitä, niin sitten seuraavaan peliin tulee Juti ja Janne Ojanen. Ja jos ei sekään vielä riitä, niin askiin työnnetään Ekku Lehtonen ja Timi Susi. Näin.